Yeah. Tere, PVP. Totta kai. Matkustan. Yeah. Matkustan, minä matkustan pitkän matkan ja kuuntelen musiikkia ja just niitä uusimpia. Aika menee nopeasti, vaikka puhuisin kovalla äänellä jotain koreaksi. Chillataan, grillataan, matkustellaan, nautitaan. Elämä on täynnä matkustelua ja naureskelua ja lauleskelua. Hei, hei, hei. Katson ikkunan ja näen kauniin ympäristön ja tulevaisuudessa näen keikalla suuren yleisön. Matkustan, matkustan, minä matkustan. Matkustan, matkustan, minä matkustan. Radio päällä ja pirteä olo kirkalla säällä. Tie on suora ja sileä, älä please pilla tätä hyvää päivää. Liikennevalot on välillä ärsyttäviä, mut kuitenkin odotan vihreätä valoa ja pidän sutaki ja lähden pääkaupunkiin eli Helsinkiin. Joo. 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 Okei, jatketaanko? Joo. Päädyn Lappiin ja muistin, että ei olisi pitänyt ottaa lippalakki. Mut kuitenkin täällä on sakki, eikä koko ajan jossain nurkassa hauku ärsyttävä rakki. En kuitenkaan tarkoita, että vihaisin koiria, mutta semmosia on kuitenkin aika monia. Näen kaunit puut, jotka on aina lähekkäin ja kaikki kääntyy parhain päin. Ja sut mä vieressäni näin, oot hauska ja mukava, tuu munkaan ottaa yhteiskuva. Onneksi on kaverit ja kaikki, pistäpä lopuksi tähän videon tilausnappi ja laikki, se on morjens. Joo, semmonen biisi tällä kertaa, elikkä matkustan, elikkä niin kuin sanoin, kyllä peukkua ja tilauskan... Ei, mitä mä sanon? Siis tilatkaa kanava. Menee aina nää sanat sekasi. Mut kuitenkin mä osaan jonkun verran räppää, vaikka tulee näitä äänijuttuja tai tämmösiä puheongelmia. Mutta ei tässä muuta. Pitäkää hyvä päivä.